Aina kun puhutaan koiranruokinnasta, niin puhutaan taas kerran energiasta, koska se polttoainepointti koiranruokinnassa on se tärkein. Jo pelkästään sen takia, että se ruoan energiasisältö ja koiran tarve energialle, niille kaloreille, määrää useimmiten se ruoka-annoksen koon. Ja se ruoka-annoksen koko määrää suoraan sen, mitä se koira saa, ellei sitä boostata tai täydennetä tai korjata ravintolisilla tai lisäravinteilla. Joka tapauksessa meillä on kaksi eräällä tapaa vertailupistettä, mistä itse asiassa ihan yleisessä kielenkäytössäkin puhutaan. Puhutaan kotikoirista ja liikkuvista koirista. Kotikoira on eräänlainen nollapiste, tai nollapiste, se antaa vähän tarpeettoman ilkeen sävyyn, koska ei nyt tarkoiteta nollalla sitä, että kotikoira olisi jotenkin tarpeeton, vaan se on vertailupiste, semmoinen tyhjäkäyntitaso, perustaso, se minkä koiran on aina saatava, mikä on se vähimmäistaso, minkä alle ei saa mennä, niin on se, mitä kotikoira tarvitsee ja mitä se vaatii. Se, että kun puhutaan koirien tarpeista, sanotaan, että kalsiumin tarve on vaikka 130 mg per metabolinen painokilo tai A-vitamiinin tarve on niin ja niin paljon tai D-tä niin ja niin paljon, sinkkiä se 2 mg per painokilo ja niin poispäin. Niin itse asiassa niissä puhutaan aina peruskoirasta, kotikoirasta. Koira, joka ei tee mitään rasittavaa kovaa työtä. Nyt täytyy muistaa se, että se, miten koira liikkuu vapaa-aikana. Vapaa-aikana, mitä mä höpisen? No kuitenkin silloin, kun koira liikkuu, niin se joko määrää tai ei määrää, että onko koira kotikoira. Jos koira ei liiku oikeastaan ollenkaan, se käy pissalenkeillä ja sillä hyvin, se ei koskaan väsy, niin silloin se on eräällä tapaa sohvakoira. Kotikoira voi liikkua huomattavan paljonkin, mutta sen tarve ei silti nouse. Kysymys on lähinnä siitä, että miten se liikkuu joka päivä jatkuvasti. Meillä russeli pyörii enemmän tai vähemmän koko aika, se ei pysähdy hetkeksikään. Sen nollataso on, perustaso on siinä liikunnan määrässä. Sen sijaan sitten taas meidän greyhoundit, ne pääosin vaan makaa, ei ne paljonkaan liikuta itseään. Niin silloin niiden nollataso on niin kuin siinä. Ja molemmat tapaukset pärjää useimmiten sillä laskennallisella perustarpeella. Painosanalla useimmiten. Jos koiralla on vielä enemmän kuin russelimainen liikkuminen on, semmoinen, että se menee oikein pirusti koko aika. Sillä keittää jatkuvasti korvien väli, jonka jälkeen kroppakin keittää ja se menee ja menee ja menee. Niin silloinhan se ei enää ole ihan tavallinen kotikoira, koska sen normiliikunta on enemmän kuin tavallista ylläpitoliikuntaa. Mä tiedän, tämä raja on häilyvä, veteen piirretty, vaikea miettiä, mutta se on vaan, elämä on joskus vaikeaa. Ravitsemuksessa ja ruokinnassa mikään ei ole selväpiirteistä. Mutta kannattaa kuitenkin miettiä aina sitä, että jos tämä koira eräällä tapaa liikkuu samalla tapaa kuin mitä me liikutaan kotioloissa. Kun ei lähdetä lenkille, ei lähdetä saliin, ei lähdetä mettään pitkäksi tovi, vaan se mitä me arjessa liikutaan, niin se on meidän normi, nollataso, vertailutaso, normaali, tavallinen ylläpitotaso. Koiralla on aivan sama juttu. Jos koira menee siitä ylitte, niin silloin meidän täytyy ruveta miettimään, että mitä me annetaan sille enemmän. Mutta useimmiten tavallisille kotikoirille ei tarvitse sen enempää miettiä, että täytyykö täällä tehdä palautusta. Onko se tänään juossut nyt sitten aerobista rasitusta vai anaerobista rasitusta? Ei niillä ole merkitystä. Niillä ei ole merkitys sen takia, että sen koiran kuntoa tai voimaa tai nopeutta, sitä ei yritetä saada paremmaksi. Vaan riittää, että se koira jaksaa ja käy ja kukkuu normaalissa kotielämässä ihan tavallisesti terveenä. Sen takia ei tarvita mitään erikoisempaa miettimistä, vaan mennään niiden tavallisten perustasojen kanssa. Ja näille tavallisille kotikoirille paino on oikeastaan se ainoa järkevä mittari siinä ruokinnan tekemisessä. Jos se paino on ok, se ei ole liian laiha eikä se ole liian lihava, niin se ruokinta on kohdallaan. Tietysti siinä tulee hiukan vastaan se, että jos koira viettää hirvittävän paljon talvella ulkona aikaa,
niin sen täytyy olla hiukan paksumpi kuin sellainen koira, mikä nukkuu filtin alla sähkölämmittimen vieressä peiton alla. Ei se tarvitse niin paljon rasvaa sisälleen kuin mitä se ulkona aikaa viettävä koira tarvitsee, koska se ulkona ja kylmässä olo kasvattaa energian tarvetta. Aivan samalla tapaa, että jos on lyhytkarvainen kotikoira, niin ei se ihan samanlaista ruokaa tarvitse kuin semmoinen, millä on ihan jumalaton turkki ja karvanlähtö päällä, koska se karvanlähtö nostaa äkkiä proteiinien tarvet ja energian tarvet 20%. Itse asiassa asia, mikä unohdetaan aina silloin tällöin karvanlähdön aikaa, varsinkin turkkikoirilla, on okei, näyttelyihmiset tietää, koska ne taistelee jatkuvasti turkin laadun kanssa. Mutta karvan vaihtuminen on vähän sama asia kuin heittäisi koira ulos 20 asteen pakkaseen. Mutta joka tapauksessa ei siinä tarvitse sen enempää miettiä, että täytyykö täällä antaa nyt kreatiiniä tai palautusjuomaa tai ylipäätään yhtään mitään, vaan sillä annetaan normaali ruokaa sellainen määrä, että sen paino pysyy kunnossa. Silloin se saa kaiken sen, mitä se tarvitsee edellytyksellä, että se ruoka on tasapainosta mietittyä ja jossain määrin jopa suunniteltua, koskee nimenomaan raakaruokkijoita, mutta tulee vastaan myös kuivamuonillakin. Sen sijaan liikkuva koira, no sehän meni nyt aina ylitte siitä, mikä on se tyhjäkäyntitaso, nollataso, vertailutaso, ylläpitotaso. Silloin tämä laskennallinen ylläpitotarve, eli nämä koiran tarpeet, ei enää riitä, koska työ lisää tarvetta. Poikkeuksetta aina ja joka paikassa. Kun työ ylittää sen ylläpitotason, niin kaikkea ruvetaan tarvittamaan lisää. Proteiinia tarvitaan lisää sen takia, että saadaan lihaksistoa korjattu ja rakennettu. Kalsiumia tarvitaan lisää sen takia, kun kalsiumia on irrotettu luustosta, että on saatu elimistön esimerkiksi pH-tasapaino pidetty yllä, mikä tulee maitohapon myötä. Läskiä palaa, kun on juostu pitkän tovin, niin sitten tarvitaan lisää, itse asiassa lisää ruokaa, että saadaan se kropan rasva taas takaisin sille tasolle, mikä se kuuluu olla, muutenhan se koira laihtuu käsiin ja niin poispäin. Koira juoksee paljon jatkuvasti kovaa, niin se vaatii enemmän hemoglobiineja ja vereen kuljettamaan enemmän happea lihaksi, jonka jälkeen me tarvitaan hiukan enemmän rautaa. Työ lisää tarvetta. Ja tästä tulee sitten se vaikeus vastaan, että työn laatu ja tapa määrää sen, että mitä lisiä tarvitaan tai miltä tapaa sitä ruokintaa on korjattava. On eri asia ruokkii vinttikoiraa, mikä juoksee lyhkäsen pätkän jumalattoman lujaa. Tai jäniskoiraa, mikä juoksee 10 kilometriä pitkin mettiä umpihangessa. Tai valjakkoa, mikä juoksee pitkän matkan kovaa vauhtia. Nämä kaikki tarvitsee eri asioita. Ja silloin se, että yleensä kannattaa nähdä aina kokonaisuus. Mutta silloin, kun me puhutaan liikkuvan, urheilevan koiran tarpeista, niin meidän on pakko ruveta pilkkomaan sitä työtä pienempiin osiin ja miettimään, että mitä tämä osa vaatii, miten me korjataan tai korvataan tämän työn osuuden aiheuttamat muutokset, vaatimukset. Valitettavasti näissä asioissa mennään, osa me tiedetään, mutta aika useasti siinä ruvetaan menemään uskon puolelle, koska selvää faktaa ei ole. Ja vaikka meillä olisi fakta, että me tiedetään, mitä vaikka magnesium tai kalium tekee elimistössä, niin meillä ei ole mitään selvää mittaria, mikä me voitaisiin taulukossa katsoa, että okei, tämä koira on liikkunut näin paljon tähän ja tähän tyyliin, nyt mun on annettava sille näin ja näin paljon kaliumia. Tällaista taulukkoa ei ole. Siinä mennään eräällä tapaa, miten se nyt muotoilisi. Mä en tykkäisi käyttää sanaa usko, koska mä käytän sitä niin paljon asioissa, mitkä lupaa sellaista, mitä ei voida toimittaa. Mutta kyllähän siinä itse asiassa on aivan samassa kysymys. Me uskotaan ja luotetaan siihen, että meidän täytyy antaa näin ja näin paljon. Mutta siis niin kun ajatuksellisesti helpompi lähtökohta on aina antaa enemmän kuin mitä se perustarve on. Jonkun verran paljonkin enemmän. Mutta vähintään se perustarve. Ja sitten sen jälkeen, jos tulee jossain vaiheessa ongelmia esimerkiksi jaksamisen kanssa tai palautumisen kanssa, niin silloin lähdetään korjaamaan ylöspäin. Mutta aina työ lisää tarvetta.
Se, että kotikoiralla se paino kertoo suoraan sen, että se saa tarpeeksi ruokaa, niin useimmilla liikkuvilla ja urheilevilla koirillahan tämä ei pidä paikkaa. Se johtuu siitä, että niillä on painokontrolli päällä. Silloin kun koira joutuu liikuttamaan omilla jaloillaan omaa painoonsa, niin se painon liikuttaminen vaatii lisää työtä, totta kai. Ja sen takia ylipaino aina rasittaa, väsyttää ja hidastaa. Ja sen takia liikkuvilla, urheilevilla koirilla on aina painokontrolli päällä. Agilitikoiralla ei voi olla, sanotaan nyt, että meillä on 20-kiloinen agikoira, niin jos sillä on kilosta 2 kiloa ylipainoa päällä, niin se kilo, 2 kiloa lisää iskuvoimaa etupäähän, kun se tulee hypystä alas. Se myös vaatii enemmän voimaa, että se koira saa kiihdytyksi sitten liikkeelle. Se syö jaksamista, se syö nopeutta. Siinä vaiheessa, kun se väsyy, niin se syö liikekontrollia, jonka jälkeen rupeaa menemään hypyt pieleen, jonka jälkeen, kun siihen ynnätään vielä, että koira ei saa pidetty väsymisen takia kroppaa senä järjestyksessä, ja hyppy lähtee esimerkiksi vinoon. Niin siihen, kun me ynnätään se, että yhtäkkiä siihen yhdelle jalalle alastuloon tulevaan iskuun olkapäähän tulee sitten vielä se, mitä 2 kilon ylipaino aiheuttaa, niin hetken päässä koira on rikki. Tai se lakkaa toimimassa kunnolla, koska se pyrkii tietämättään välttämään tilanteita, koska se on väsynyt tai sattuu. Ja kun ruokamäärää joudutaan tipauttamaan, tietysti on näppärää sanoa, että annetaan enemmän ruokaa ja annetaan vähemmän rasvasta ruokaa, koska rasvahan on se perustapa saada koiralle energiaa. Niin useimmiten se on kaunista teoriaa, koska valikoimat, käytännön mahdollisuudet valkata erilaisia lihoja on rajalliset. Ja me ei saada sitä rasvaa pois sieltä lihasta ja ruoasta. Aivan yhtä vähän kuin me saataisiin se rasvan koostumusta muutettu siellä lihan sisällä. Niin silloin useimmiten joudutaan se painokontrolli tekemään pienentämällä ruokaa. Ja kun me pienennetään ruoan määrää, niin me pienennetään myös siitä saatavia mineraali- ja vitamiinimääriä. Aiheuttaa sen, että jo pelkästään pääseminen siihen ylläpitotarpeeseen, laskennalliseen perustarpeeseen, saattaa jo vaatia lisiä ihan sen takia, että annetaan ruokaa liian vähän. Tai jollakin valjakkokoiralle, jolla ruoan osuudessa saattaa rasva olla niin jumalattoman korkea, että se eräällä tapaa syö niin kuin sen ruoan muuta hyödynnettävää osaa. Niin taas joudutaan antamaan. Jopa parhaimmillaan täytyy paikata proteiinikoostumusta, mikäli rasva nousee liian korkeaksi, koska sitä muuta osaa siinä ruoassa on niin vähän. Tämä tarkoittaa 2 asiaa. Ensimmäinen on se, että on täysin mahdoton antaa selvää kaavaa, miten urheilevalle, harrastavalle koiralle, liikkuvalle koiralle pitäisi lisiä antaa. Kotikoirille me voidaan tehdä kaavoja, koska me voidaan olettaa, että kotikoira syö määrän X kuivamuonaa ollessaan tämän ja tämän kokoinen. Tai jos se on raakaruokinnalla, me voidaan olettaa, että se koira syö määrän X lihaa, elimiä ja luita. Ja siitä tehdä taulukko suoraan, että anna näin ja näin paljon kalsiumia, jos et anna luuta. Anna näin ja näin paljon ADE-liuosta, jos et anna maksaa. Ja niin poispäin. Mutta liikkuvalle, urheilevalle koiralle me ei voida tehdä tätä, koska me ei tiedetä, mitä se syö. Eikä me tiedetä, kuinka paljon se syö. Eikä me tiedetä, mitä milloinkin liikkuva koira tarkoittaa kulutuksen suhteen. Se ylläpitoruokinnan konsepti vaihtelee niin paljon. Jo pelkästään liikunnan suhteen, mutta sitten siihen tulee vielä se, että miten on liikuntaa ajoitettu kalenterikuukausittain. Onko se koira, milloin lepokausi, jolloin se ruokitaan eri tapaa kuin työkautena? Vai onko se koira, milloin 12 kuukauden kilpailu- ja treenikausi? Jos on, niin älkää pitääkö se koira, ei kestä se hajoa. Jokainen koira tarvitsee lepotauon, mutta joka tapauksessa se ruokinnan tapa ja ruoan määrä vaihtelee niin paljon, että me ei voida tehdä minkäännäköistä kaavaa siitä, että mitä millekin tarvitsee. Liikkuvan koiran omistaja joutuu panostamaan aikaa ja vaivaa siihen, että se oppii sen harrastuksensa. Liikkuvan koiran, harrastavan koiran omistaja joutuu panostamaan vielä lisää aikaa siihen, että saa sen koiran ruokinnan kuntoon. Nämä on valintakysymyksiä. Ei harrastaminen ole helppoa.
ei ole koskaan ollut, ei missään lajissa. Ja ruokinta on tärkein perusta sille, miten se koira toimii. Siitä ei voida luistaa. Me voidaan luistaa seuraamisharjoituksista aina silloin tällöin. Mutta ruokinnasta ei voida luistaa, se on opeteltava.